eli Hecruitin Eero ja toimin Tieralla testauspäällikkönä ja samalla tässä Digivan hankkeessa testauspäällikkönä. Peter Lehto, Bean Bakers Oyn perustaja ja toimitusjohtaja. Olen Suvi Airaksinen ja Jyväskylässä toimin opettajana ja olen yhden pilottikoulun opettaja. No kyllähän se, että mobiilisovellusta on nyt päästy testaamaan, niin tarkoittaa ennen kaikkea sitä, että toiminnallisuudet on saatu valmiiksi ja kaikki siellä taustalla olevat asiat ja taustajärjestelmät sekä muun muassa integraatiot on saatu siihen pisteeseen, että ylipäätään saadaan valmista aikaan ja päästään testaamaan. Ja tästähän nyt saadaan sitten se vahvistus päätöksentekijöille ja käyttäjille, että hanketta on kannattanut jatkaa ja edistää ja ylipäätään, että saadaan valmista aikaan. Hyväksytestaukset on todella suuri osa tätä hommaa ja tämä on yksi tärkeimmistä tehtävistä, mitä me tehdään tässä testaustiimillä ja testauspäällikön roolissa asiakkaan kanssa. Testaajat ylipäätänsä on kaikki kunnista ja he toteuttaa meidän tekemillä testitapauksilla nyt sitten nämä testaukset. Minun panokseni tulee olemaan hyvin pitkälle siinä, että me pidetään huoli, että kaikki toimii niin kuin pitääkin toimia. Tämä on vähän semmoinen jo jälkiruokaa ja palkintoa siitä pitkästä työstä, mitä on nyt parin vuoden aikana tehty ja olen saanut olla monessa vaiheessa mukana, niin on ihan mielenkiintoista nyt jotenkin nähdä, että mitä ne haaveet ja ajatukset, että miltä ne näyttäytyy sitten käytännössä.